Opiskelija. Teoriatiedot hukassa. Käytännön taidot kadoksissa. Työelämässä pärjääminen huolettaa. Ei hätää, Metropolian mentorit ovat sinua varten. Mentoreina toimivat oman alasi eläköityneet ammattilaiset, jotka tarjoavat sinulle hyviä neuvoja työelämää varten, keskusteluja mieltäsi askarruttavista aiheista, vinkkejä teorian ja käytännön yhdistämiseen. Miten homma toimii? Metka järjestää mentorointitapaamisia yhteistyössä Metropolian ikääntymisen osaamiskeskittymän kanssa. Seuraa Tuudoa ja Metkan Instagramia, jossa ilmoitetaan mentorointitilaisuuksista. Mentoroinnit lähi- ja etätapaamisina. Mentorointi yhdistää kokeneet ammattilaiset ja tulevaisuuden osaajat. Opiskelija saa tukea ammatillisessa kasvussa. Kokeneen ammattilaisen tiedot ja taidot saadaan käyttöön yhteiseksi hyväksi. Ikääntynyt toimii aktiivisena vaikuttajana yhteiskunnassa. Ikääntyneet mentoroina työryhmä Essi Rajamäki, Senja Renfors, Kirsi Saari, Viili Salo, Heini Siira. Lisätietoja mentorointimallista Metropolian ikääntymisen osaamiskeskittymä. #Minno syksy 2025, #Metropolia. Metropolia, Minno, innovaatioprojektit.